niin, hyvät juhlavieraat. Yksi meistä tämän kevään riemuista on Reino Eero, jonka ainakin itse muistan jo tuolta lukioajoilta muun muassa intohimoisena pianonsoittajana ja klassisen musiikin harrastajana. Reino ei valitettavasti päässyt tänä päivänä tähän meidän juhlaan paikalle, mutta Reino on elämän varrella jalostanut musiikkiharrastustaan niin, että nykyään hän myös säveltää. Ja hänen sävellyksensä on tuo seuraavana kuultava Oliko alussa sana? Sanat tuohon on tehnyt pellolaiseen koulumaailmaan hyvinkin kiinteästi kuuluva Juhani Saalami, joka toimi aikanaan täällä sekä rehtorina että äidinkielen ja kirjallisuuden opettaja. Ja arvoisat juhlavieraat, pianossa rovaniemeläinen musiikkikoulu Pop-Upin yrittäjä, musiikkipedagogi ja laulun opettaja, ja meidän yhteytemme on syntynyt siten, että olen usean vuoden ajan käynyt hänen laulutunneillaan. Hei, Kaltiokuppu. Ja hei, tuossa aamulla vinkkasi, että tänä päivänä tulee 20 vuotta siitä, kun hän on saanut ylioppilaslaki, ja mietittiin, että hän ei ole riemuylioppilas, mutta tultiin siihen, että hän on ihan kiva. Muistan sen lämpimän tuulen, väylän välkkyvän kimalluksen. Mie vieläkin langoilla kuulen aamukonsertin päästysten. Suuni avautui aivan kuin oisin linnun poikanen itsekin. Hetken ajattelin, että voisin lennähtää leikkeihin. Sitten jokin pysäytti siihen, sai kysymään kysymykseen. Oliko alussa sana, vai lämpö ja autusko vai, mikä meitä on lähimpänä? Ja jääkö se sisimpään ain, mikä meitä on lähimpänä? Ja jääkö se sisimpään ain? Mie muistan sen kaamoksen viiman ja pakkasen puristuksen. Mie vieläkin väylältä kuulen jään murtuvan räsähdyksen. Silmät sulkeutui aivan kuin oisin pois vajonnut varjoihin. Hetken ajattelin, että voisin vain kadota jonnekin. Sitten jokin pysäytti siihen, sai kysymään kysymykseen. Oliko alussa sana, vai hyytävä hämärä vai, mikä meistä on kauimpana? Ja jääkö se etäälle ain, mikä meistä on kauimpana? Ja jääkö se etäälle ain? Usvaista väylää sen virtaa, joutsenten laulu soi. Ja ymmärrän kaikki on pintaa, jonka lävitse nähdä ei voi. Vaikka sumukin aamuksi haipuu, näen rannan, näen veen. Siis mistä ihmisen kaipuu saada yhteys ikuiseen. Sitten jokin pysäytti siihen, sai kysymään kysymykseen. Oliko alussa sana, vai pelkkä hiljaisuus vai, mie myöhemmin vanhempana vastaan, jos vastaan lain.
Mie myöhemmin vanhempana vastaan, jos vastaan vain. Sitten jokin pysäytti siihen, sai kysymään kysymykseen. Oliko alussa sana, vai lämpö ja autusko vain? Mikä meitä on lähimpänä, ja jääkö se sisimpään ain? Mikä meitä on lähimpänä, ja jääkö se sisimpään ain? Kiitos.